Moikka! Tänään tehdään kirpeän suolainen anjovispasta, yksi mun ehdottomia lemppareitani. Eli laitetaan vähän oliiviöljyä, lisätään sinne sipulit. Tämä leikattu valkosipuli. Noin. Pakettia. Jauhuvaa veteen. Noin. Ja normaalisti suolaa laitetaan pasta keitin veteen aika paljon. Pistetään nyt aika vähän, koska meillä on niin paljon tuommoisia suolaisia aineksia. Sitten lisätään anjovikset. Anjovikset joukkoon. Sitten lisätään puolikkaa sitruunan mehu. Ihan tälleen siivillä läpi vaan, niin se kätevästi sitten ne kivet jää tuohon, ei tarvitse murehtia. Sitten kaprismarjoja, joka tuo suolaisuutta. Pari kolme ruokalusikkaa, sinne jätetään vähän tuohon viimeistelyyn myös. Sekoitetaan. Ja vielä yksi aineosa puuttuu ja se on mustapippuri. Tällaista anjovispastaa saa aika usein tuolla Italiassa ja anjovista käytetään myös pizzan päällä. Sitä kannattaa joskus myös kokeilla. Todella kivan makuinen. Noin. Ei mitään, me laitetaan kansi päälle ja annetaan se hetken aikaa hautua täällä vielä ja odotetaan, että pasta kypsyy. Parmesan juusto kuuluu pastaan, niin aito hieno parmigiano reggio ja raastetaan se ihan raastimella. Tästä vaan suoraan. Sitten kootaan meidän pastaannos. Noin, sekoitetaan vielä hyvin nämä meidän ainekset tähän pastajoukkoon. Jätetään vähän napakaksi tämä pasta ja sitten missä nimessä ei huuhdata. Silloin se tarttuu kivasti tämä meidän kastike tässä tapauksessa. Tälle hyvänmakkuinen liemi, mikä on mukana, niin tähän pastan pintaan. Sitten vaan lautaselle. Pari sitruunat. Ruoasipulia. Ja sitten parmesanin raastetta pinnalle. Ja muutama kaprismarja vielä koristeeksi. Noin. Mahtava tuoksu, anjovispasta. Tää on mun ja tää on Pekka sun. Huomenna nähdään, moikka!